Ja tervetuloa Gatorade Game Timein pariin. Täällä vieraanani Sasko Huttunen. Minä olen studioisäntä Joni Luolamaa. Moro moro. Eikö se ollut huikea intro? Oli joo. Joo, tää on Padel Westin A-kisoista. Olisiko tää ollut tuossa marraskuun puolella? Taisi olla, joo. Joo, oli kiva päästä Saskan kanssa pelaamaan. Tässä on tää on nyt sit välierämatsi. Nurmio Sillanpää vastas. Ja tosiaan Sillanpää Nurmio, kova pari, molemmilla on vahva tennistausta. Eikö Nurmiollakin ole? On joo, molemmilla pitkä tennistausta. Joo, ja kyllähän tässä nyt kaikki on padeliikin kerennyt vetää, ettei ehkä niinku sillä ei ole niinku vähän väärinkin puhu pelkästään sit tennispelaajista, mutta sitten kyllä se tausta siellä on kuitenkin useimmilla Suomen kärjellä on sieltä edelleen tenniksestä. Jep, juuri näin. Ehkä olosuhteista aika nopea kenttä, matala nopea pomppu ja ehkä niin kun sieltä nopeimmasta päästä, jos miettii Suomen kenttiä. Joo, ja vähän tosiaan mun mielestä ehkä erilainen toi pomppu tietyllä tavalla, että se jotenkin se lasi iskee sen selkeästi alemmaston. Joo, ihan samaa mieltä. Pomppu, että siinä meni hetki totutelles tuohon olosuhteisiin, että se on joka kerta aina vähän erilaista. Siinä vähän lopi karkas. Pikkasen joo. Käynnistymisvaikeuksia. Joo, näin se tuppaa yleensä aina olemaan. Katsotaan, jos me löydetään tähän peli. Olipa kömpelö. Tuo olisi niinku ihan siis kuka vaan kerennyt. No ehkä lobby oli vähän lyhyt. Joo, oli se siitäkin. Tämä on aina hyvä katsoa näitä omia matseja. Tulee välillä väkisinkin tulee vähän semmoinen myötä häpeä tosta. Rystystä ei kannata ottaa oppia, mutta onneksi saatit hyvä. Saatit koppia siitä. Tämä on ihan hyvän näköinen piste heti tokaan gameen. Pitkä ralli. Katsotaan lähteekö pahda. No, jonkunmoinen pahda sieltä tuli, mutta kyllä Henkka tuon normaalisti vielä kenttään poimii. Joo, mun mielestä otit tässä hyvää niinku roolia noiden keskipallojen kanssa. Mä nyt en itse ainakaan tuosta aruudusta, niin, tai hyvin harva siitä. Harvalla on niin kuin mitään maagista rystypahdaa, niin sillä lailla toi B-ruudun rooli, että siihen niin kuin tulee ottaa oikeasti noita keskipalloja välillä sitten vähän tuosta munkin puolelta. Joo, tää oli kiva kisa pelaa Joninkaan tosiaan. Ehkä otin enemmän palloja, mitä normaalisti Pyrynkaan otan, että se tykkää tuosta keskeltä myös aika paljon pelata, niin siinä oli muuten hieno rystyvolle. Mutta joo, tuntui, että tämän kisan aikana ehkä jopa oppi jotain, että tuli lyötyä tuosta keskeltä vähän enemmän. Joo, ja sitten myös noihin lobeihin. Mun mielestä tässä turnauksessa et päässyt ihan niin paljon iskemään, mitä joskus pääset. Mutta mun mielestä otit sitäkin enemmän roolia sitten Viboralla. Joo, se tuntui näissä kisoissa kerrankin niin kuin ihan järkevältä lyönniltä. Niin, että siitä saa oikeasti semmoisen niin kuin aseen ja saa semmoista hyökkäävää painetta. Ai, kun oli nätti rysty. Siinä päästiin hyvin eteenpäin. Ja hyvä viimeisteli. Ja toi on niin kuin semmoinen, mihin Arudu pelaa. Ihan saman kenen kanssa sit niinku pelaa, mutta pitää olla valmiina liikkuu tuohon. Sitten siinä olisi ollut Henkalle helppo lyönti, että sä ensin otat hyvän crossirystyn sinne, niin siinä pitää olla hereillä. Ja siinä sain sitten hyvän volleen siihen kesken lyhyenä. Se on varmaan tuosta ainakin itsellä toi niinku lyhyt volleen kesken, niin se on ollut semmoinen, mitä ehkä vasta viime aikoina on alkanut käyttää enemmän. Joo. Siinä ei ihan Henkalla ollut vielä käsi lämpimänä. Oku sai mailaa väliin tuohon vielä, mutta ei kenttään. No, sitä niin naureskellaan tuossa. Mä en ole ainakaan niin omissa peleissä, ei ole kukaan ikinä ei ole ottanut tuota. Ei noita näkee jonkin verran highlightseissa tuolta maailmalta, mutta joo, en ole Suomessa nähnyt ikinä. Niin, kyllä se vielä koittaa se päivä, kun joku hyppää tuohon ja sitten se osuu täydellisesti siihen. Kyllä sä katsot, Galani on, niin kuin, se on ehkä niin ahnain noista. Oh. Siinä oli hyvä palautus, sitten toi volle vähän nousi, mutta siinä oli tosi hyvä idea, että mennä heti ton perään. Joo, hyvin pelattu piste, ihan oikein pelattu, vähän volleen nousi, mutta ei voi mitään. Piste niin. Tuli himaan kuitenkin. Jep. Siinä oli pieni epäröinti, kumpi ottaa. Mutta joo. Solidi joku. Ihan oikea peli meiltä. Mulla toi volle vaan vähän karkas verkkoa, mutta. Niin, toi on semmonen, minkä useimmat saat blokattua tuosta kenttää ja piste niin, jatkuu. Kyllä. Päästään jatkaa verkolta. Niin pelasi Oku tosi hyvin. Monta hyvää löyntiä peräkkäin siinä.
ehkä sen palautus nousi tuohon Oukun rystylle. Mutta niin, hyvä rysty pelasi tuonne kulmaan. Ja tuota, joo, kyllä. Oliko siinä, ehkä oli ihan tottunut näihin laseihin niin paljon, että sitten vähän ihmetteli, että kyllä maila oli useimmissa tapauksissa ollut välissä siellä. Tästä ei aina muuten näe, että ihan ei pysty hahmottamaan, että onko se lobby hyvä vai ei. Joo. Kyllä, että Henkka on ihan hyvä. Kyllä, siinä kolme pitoa ekaan erään siitä. Ei mitään kummempaa olla vielä nähty. Joo, aika semmoista perustekemistä. Kyllä. Vähän pitkä syöttö. Ja näytti hyvältä. Olikohan toi ei kai se ollut stoppari. Ei kai. Toivottavasti ei ollut. Kyllä se taisi vaan volleen jäädä vähän lyhyeksi. Mä luulen kanssa. Johonkin tonne se on. Ei suurempaa vaikeuksia tullut siitä. Miten sä oot pitkään Pyryn kanssa pelannut, niin minkälaista on vetää? Nyt sä oot vetänyt, vedit Maxin kanssa yhdet kisat ja mun kanssa yhdet. Minkälaista on pelata jonkun muun kanssa? Onhan se totta kai vähän erilaista, kun pari vaihtuu, mutta ennen kaikkea on ollut niin kuin tosi kivaa vaihtelua. Kyllähän nyt jos saa päättää, niin Pyryn kanssa totta kai vetää, kun ollaan pitkään pelattu ja totta kai tunnetaan toistemme peli tosi hyvin. Mutta tämä tuo aina vähän semmoista lisäfiilistä tuohon, kun on joku toinen pari siinä vierellä. Jep. Siinä tuli sillanpää Nurmi on hyvin verkoilija. Harmittavan helppo pande karkas siinä sitten takaseinään. Mm-hmm. He pelasivat tuon pisteen hyvin ja meilläkin oli ihan hyvä hyökkäävä paine siinä volleys. Siinä tuli ehkä koko turnauksen hidas vauhtisin läpilyönti, mutta Toimii. Ei, ja siis tuo aina tuo keskusta, se on se etenkin just sen syötön jälkeen ja muutenkin, että kun sen saa pisteen siitä käyntiin, niin joskus voi käydä jopa noin ja sitten saa sitä pientä vastustajaa liikkeestä aloittaa ja aukeaa niitä kulmia. Hyvä miekkailu. Sitten vielä jatkuu. No, hieno ralli. Älä viiti. Se oli hyvä piste tuo. Oli hieno pallo. Pitkään, monta kertaa vaihtui, että kuka hyökkää ja kuka puolustaa. Se oli ihan laadukas pari piste. Loistava peli. Hyvä Joni. Aha. Siinä meni monta. Se lobby oli hyvä. Blokki. Se oli Okulia hyvin. Useimmin mun mielestä Okulia just niinku tommosen tippuva. Kyllä. Silloin tällä yllättää kovalla. Mutta sitten tuohon aina se pelko, että jos se tippuu hyvin, niin sit kun sä menet blokkaa sitä volleita, niin ensinnäkin totta kai pitäisi laittaa se pallo siitä kenttää. Mutta sitten siinä on silti semmoinen, että jos se on liian korkea, niin sit voikin kaveri päästä vielä vastaan hyökkää. Kyllä. Siinä Henkan isku jää vähän vajaaksi. Siitä en pääse ihan niin kuin ehkä viimeistelemään, mutta riittävän laadukkaan saan siitä, niin joku ei saa takas tällä kertaa. Joo, toi välillä ikävä paikka siinä mielessä, että on semmoinen olo, että pitäisi tehdä jotain maagista. Mutta sitten, jos ei se ihan jaksa sinne verkolle, niin ei voi laittaa mitään rystynepuu. Ja se voi olla välillä ikävä paikka. Nyt lähtee. Oli sen verran heikko lobby siinä. Palautus oli hyvä. Sitten siihen Henkan ykkösvolleihin, niin sitten siinä mä olin vähän myöhässä. Hyvä palautus. Näytti ihan matalaa, hyvää peruslöntiä. Piste oli ihan kontrollissa, mutta ilman murtoa jatketaan. 2-3. Jatketaanko vielä tämän gamein jälkeen? En muista, ei mutta jotenkin semmoinen fiilis, että tulisi kohta. Kohta voi ehkä tulla breikki. Muistatko sä tuloksen?
Joo, kyllä mä siis muistan tulokset, mutta ei näitä siis, vaikka mä oon tämän kattonut, editoinut, tuota, että väli tuo tulostaulu onkin vähän myös, mä tein tilastot ja tuota, pidin tuota tulostaulu samaan aikaan, niin sitten muutaman kerran on niin kuin myöhässä, mutta en mä silti muista niin kuin näitä yksittäisiä pistejä. Et tulos on niin kuin karkeasti mielessä. Joo. Mutta siinä kun tekee tuota tulostauluja ja niitä tilastoisiin samaan aikaan, niin se on aika semmoista suorittamista. Et nyt tässä vähän niin kuin pääsee nauttimaan tästä pelistä niin kuin uudemman kerran ja tästä voi vähän katsoa, että mitäs tässä pisteessä oikein tapahtuu. Tämän pisteen on muista sen takia hyvin, koska tuota, tämä oli monta kertaa niin kuin miettinyt, että oliko mun lyöntivalinta oikein, että miten se nyt tonne päätyi. Ja tuota, siinähän oli oikeasti, että lyönti oli tuolta, tämä lobby oli hyvä, mä joudun kurottaa siihen ja halusin lyödä se ennen, jotta jää chance sitten, että tuota, pidetään verkko. Ja siis mähän pelasin hyvän lyönnin sinne Henkan jalkoihin. Joo, siis loistavaa. Se oli Henkalta hyvä lyönti meidän väliin sitten seuraavaan. Joo. Ei siinä mitään. Joo, mutta toi on niinku siis tilanne tossa, mitä mä oon funtsinut, että jos sä oot verkolla, tulee tuota, hyvin lähti se isku, nousi nätisti. Mutta jos sä oot verkolla ja sitten ite on takaa, ja sanotaan, että on ollut vaikka se syvälle tuleva lobby ja pelaat jonkun pandeen siitä ja ite jää sinne taakse, ja sit tulee se seuraava lyönti mulle, että sä oot vielä siinä niinku vähän verkolla, että sä et ole peruttanut mun kanssa. Ja niitä tulee yllättävän usein, niin sitten mä oon siinä huomannut, että jos mä pelaan sen pallon linjaa, niin se on ihan suorastaan myrkky, että sit sinne jää toi sauma sit vetää tohon meidän väliin, että se melkein niin crossina se pallo. Ja siinä olisin mä, siis hyvä lyönti mun mielestä oli sulta sinne linjaa. Vähän hidastettu kiertein, ei sitä helppoa niin kuin takakentältä mitään tehdä. Siinä olisin mä ehkä voinut sit leikata jopa keskemmälle, että olettaa, että se pallo todennäköisesti tulee sinne tai linjaa, että eipä sieltä jyrkkää crossia kauhean moni enää käänny. Jep, joo, no pikkujutuista siinä niin kuin sijoittumiseen, mitä saattaa tästä videolta sitten jälkeenpäin huomata. Kyllä. Siinä oli multa turhaa, kun tonne linja olisi vaan pitänyt nöyrästi pelata crossia ja ottaa verkkohaltuun. Joo, mäkin olisin valmiina just liikkuu eteenpäin. Mutta et se on, tiedätkö, mun mielestä välillä jopa pitääkin olettaa, että sä lyöt tohon tilanteeseen hyvän lyönnin, jotta me ollaan valmiina menee sitten ja sitten joskus käy noin. Kyllä. Mutta pitää olla valmiina. Se on ehkä semmoinen tilanne, että joskus tuota, jos lyöt itse niin kuin vaikka peruslyönnin tai jigita ja sitten sä ajattelet, että lyönti on todennäköisesti hyvä lähteä sinne perään, siinä lähti Henkalta hyvin. Joo. Mutta tekee sen päätöksen, että mä lyön sen peruslyönnin ja oletan, että se on matala ja sitten jos lähtee sen perään heti, niin joskus on valmennuksessa niin kuin sanonut, että sekin voi olla ihan hyvä, että lyöt ja niin kuin näet, että okei, nyt tuossa tulee hyvä lyönti ja sitten vasta hän niin kuin liikkuu eteen. Nyt se on, että jos sä lyötkin sit huonon lyönnin ja sä oot jo valmiiksi menossa eteenpäin. Esimerkiksi tuossa vähän tuli semmoinen tilanne. Jep. Lähit pelaamaan sitä chigittaa. Ja joo. Tämä on hyvä ajatus. Kyllä, juuri näin. Mutta kyllähän toi sitten, kun mennään korkealle tasolle, niin säkin tunnet tuossa sun mailasta heti sen lyönti, kun se lyönti osuu sun mailaan, että onnistuuko toi vai ei. Mm. Ja siihen pitäisi pystyä reagoimaan toisin, luottaa siihen, että miltä se osuma sun mailassa tuntuu. Jep. Jos se tuntuu hyvältä, niin sitten terävästi eteenpäin. Jep. Joo, siinä tulee monesti joku tommonen, että jos pallo vaikka pomppaa paljon lasista, niin sit sä oot jo vähän kauempaa sieltä sun peruspositiosta. No hyvin kaivat vielä. Rimpuillaan. Loistava jalkoihin. Huikea piste. Oh. No, rimpuillaan ja sit jäi korkeaksi. Näytti vähän samantyylinen tilanne, että sä olit niinku vähän tossa edessä. Joo, kyllä. Mä katsoin, että sieltä tulee sen verran lasipomppua. Että niin, nyt sä saat sieltä painavan lyönnin tai lobin, niin, niin voi mennä vähän valmiiksi verkoon. Jep. Nyt ollaan vähän vaikeuksissa. Joo, 0-30. Käsi tärrää selkeästi. Hyvä blokki ja nyt vähän niinku neutralisoi tilanteen ja saa verkoutta tosta. Ai.
Pieni mielenosoitus. Vähän turhautti toi joo. Siis hyvä lyönti okulta ihan siinä korkean mun rystille, mutta ei tosta virhettä saa tehdä. Joo, siinä tulee monesti semmoinen, että pitää nyt ainakin saada se tuonne niinku rautaan työnnetty tai... Kyllä. 0,42 syöttö. Tää haisee breikiltä. En siis oikeesti muista, mitä tässä käy. Ihan ok ykkösvolleet. Tuohon nyt pääsi vähän helposti. Joo. Hyvä lobby oli siinä, sit joutui tuota... Toi on ikävä lyöntiasento. Joo, loistava lobby sinne sun, eli tässä tilanteessa niin kuin aruudu vasenta olkapäätä kohti. Se on monesti todella, todella loistava lyöntivalinta. Joo, ja varmaan aika lailla se defaultti, jos on kaksi oikeakätistä pelaajaa, niin se on se. Jep. Ja näin 5-3. Täällä syötetään Nurmi ja Sillanpää syöttää ensimmäisenä pointista. Hyvän näköinen kontra. Ja ei ihan riitä. Rohkeasti lähti Joku tuohonkin hakemaan blokkia vielä. Ihan oikein. Joo, jos sinne aina menee, niin joskus se voi osua. Mä ihan, siis kyllä se joku sen nappaa, että kukaan sit saa olla se kunnia olla se eka, kun toista. Täytyy toivoa, että kamera on silloin niin päällä. Voi hyvin olla, että tuolla jossain päin Suomeen on tullut jo muutamia semmosia. Niin, sit on harmiteltu, kun ei ollut kamera päällä. Jep. Ja kyllähän tuossa on niinku... Eikö me joskus mietitty tuossa keväällä, että aina pitäisi olla kamera päällä, koska sitten... Jotain helmiä sinne aina niin, mahtuu. Niin, nimenomaan, että sitten sieltä saisi jotain tuota, hauskaa klippiä tai jotain. Mutta se pitäisi olla niin kuin aina päällä. Olipa hieno. Joo, aika yllättävä suunta. Harvoin tuosta ehkä sitten kuitenkin joku kääntää linjalla. Tai linjaan tuon rystyn, mutta se oli loistava. Pysyi hyvin piilossa, ei ollut siinä kyllä mitään jakoa. Jep, ja sitten se jäi vielä tuonne tuommoiseksi käytännön pinneriksi. Palautusvirhe tuohon, ei. Vai paha katto. Näitä tulee. Nimenomaan. Joo, musta on tullut sen verran jo immuuni, mä oon nähnyt omiin sekoiluihin tuolla sen verran usein jo. Yllättävän hyvä palautus oli, mutta hei, se oli korkealla rystyllä siellä. Jaa, siihen päättyy. Eka erä. Ja siitä ensimmäistä erää pakettiin. Tilastot kertoo aika selkeät 6-3 ja meillä on yhteensä helppoja virheisiä 10 ja siellä on Henkalle joku lainoistaan 3. Ja sitten Heo Forcede ei saanut meille muutama enemmän, että sitten meillä on ollut se hyökkäävä paine siinä. Näin, siellä on vinnerei heillä on sitten vähemmän, mutta tämä on just selittää nämä helpot virheet ja Forced virheet. Joo, kyllä se monesti vaan erä menee sille, kumpi vähemmän virheitä tekee. Tässä ehkä nähdään taas näillä tilastoilla, että ei 5 helppoa per nenä meille niin kuin ehkä ihan hirveästi on, mutta tässä erässä se oli selkeästi liikaa. Jep. No niin, ja tästä toista erää käyntiin. Me päästään syöttämään. Starottiinkin sun ihan hyvällä syötöllä. Siinä oli sanotaan, että ihan ok lobby. Semmoinen kuitenkin, mistä mun pitää pystyä lyömään, ihan ok lyönti. Pääsee takas verkolle. Ei se mun lyönti niinku totaalinen katastrofi ollut. Mutta kuitenkin se oli semmoinen, että mihin noi pääsit hyökkäämään. Ja tästä hävittiin piste. Toi oli mun mielestä niin kuin enemmän katastrofi kuin se edellinen. Ihan pahada paikka ja nyt käyttää Henkka sen hyvin hyödykseen. Vähän paha startti tähän toiseen erään. Joo, mulla oli vähän tossa semmonen ilme, että jahas. Eka game tokassa erässä 0-30, mitäs tää tästä lähtee, mutta katsotaan. Hyvä servi, hyvä palautus. Ja löytyy rauta. Joo, mä oon löytänyt nyt viime aikoina vähän paremmin peruuduhäkkiä tuolla rystyvolleilla, että se on kyllä tuonut jonkun verran lisää tuohon mun omaan peliin. Niin, mun mielestä sä löyt sen vielä, siihen tulee yllättävän kova kierre, ja sit semmonen pikkuinen hidastettu, niin se ihan sama mitkä raudat on kyseessä, niin siitä tulee aika usein, että se pomppu käytännössä kuolee sinne. Kyllä. Noissa raudoissakin on ero siinä, mutta on myös siinä ero, että miten sä sinne rautaan sen lyöt. Ja sitten jos sen saa sinne aika lähelle, niin musta tuntuu, että sekin saattaa tehdä siitä pompusta niin vaikeamman. Tasan 30. Aiku ihana. Hyvin Henkka kaivaa vielä. Aiku mä katsoin, että siinä oli jo tuplapompu. Ei, jos jatkuu. Loistava nopea lobi Okulta.
Sait hyvän kontra. Tuo aina paha, kun siellä on tuota, Henkalla on kuitenkin loistava kikki. Selvitti. Joo, päästiin vähän tuota pinteestä. Siinä saattu tulee Henkalla helppo virhe, että tällä kertaa näin päin. Joo, mutta niin kuin vähemmän just tuota kontraa näkee sitten, kun varsinkin kun ei saa hakea ulkoa tässä. Ja sitten kyllä nyt lähtökohtaisesti näissä karkeloissa siitä aina siellä on siellä Bearwoods, niin kyllä siellä niin kuin hyvä isku on. Niin sitten voikin olettaa, että jos sä laitat tuota vähän lyhyen kontra, mitä siinä voi herkästi tehdä varon, niin sitten tulee noutoja. Hyvä piste, hyvin sä saat se kaivettua. Okult tulee hyvä paine. Vielä sait, loistavaa. Enää ei riitä. Pallo tuli. Ei kehtaa enää tuossa päin, ei sottaa. Pallo. Joo, mä taisin tuossa sanoa ääneen vielä, että pallo, mutta kyllä me tarvittiin kaikki tajuta, että se tuli aika myöhään. Sehän vaikutti ihan olennaisesti mun lyöntiin. Mulla oli ihan hyvä lyöntiasento. Jep. Nyt on tärkeä goldeni heti toisen erän ekaan gameen. Niin, ja erityisesti hävityn ekan erän jälkeen. Juuri näin. Nurmi ottaa vastaan. Katsotaan, tuleeko ykkössyyttä kenttään. Saatiin ykkönenkin. Ei saatu. Tuon mä muuten muistan, mä sanon kohta. Vähän volleja lyhyeksi. Verkko menetetään, pahda sinne rystylle. Vähän ollaan. Nyt saadaan hyvä lobi. Saadaan verkko takaisin. Nyt lobi taas. Se oli hyvä suunta lobin. Yes. Sain tarpeeksi sinne jalkoihin. Tosi tärkeä meille. Mutta joo, siinä, mistä sanoin, siinä toi golden ja ykkössyöttö leveäksi ja sitten kakkossyöttö, niin tuli kysyä multa, että mihin tulee syöttöjä. Mä taisin sanoa sulle, että hei, tää on kakkossyöttö, että mä laitan tän kenttään vaan. Mä oon tottunut siihen, että ykkössyötössä sopitaan suunta ja sitten kakkossyöttö syötetään vaan. Mun mielestä sanoit tyyli, että johki. Mihin tulee? No johonkin. Asiakunnassa. Joo, eipä siinä sit niinku ihan hirveästi, vaikka mä nyt sitten tietäisin, mikä se ykkösyötys siinä on niinku isompi, että jos sä saat, mä tiedän, että sä syöt lasiin, niin mä voin vähän haistella, että jos mä näen, että se kaveri on tosi vaikeassa lyöntiasemassa, niin mä voin niinku mennä vähän katsoa, jos tulisi joku paikka laittaa 4 metriä yli. Jep. Hyvä. Siinä jäi vähän. Vähän vastustajassa mässi vajaaksi päästiin siitä rokottaa. Kyllähän noista pitää piste tehdä. No, tosta pitää jo. Kuva vähän pätkii. Joo. Okei, eletään ihan hyvää pistet. mitäs siinä tapahtuu? Nyt on mahdoton sanoa. Jotain todella hämärää. Joo, mä itse asiassa luulen, että tuota, samaan aikaan kun mä oon tehnyt ton tulostaulu, se jotenkin liittyy siihen. No. Hyvin mystistä. 15.30. Hyvä volleen Henkalta, mutta nyt tuli kiva häkkipomppu. Rimpuillaan. No nyt on kunnon selviytymismoodi. Oh. Tätä tää pari monesti on, kun puolustetaan, niin pallo on vaan takaisin. Hyvä lobi. Mä oon ruvennut niinku tykkää jopa tosta. Onpa pakote tyhmä. Vähän huono ratkaisu, mutta ei vähän päässyt. Ehkä väärä suunta. Niin, se olisi ollut linjaa parempi. Joo. Mutta on sekin kun valppaana, niin aina silloin tällä vielä piste jatkuu. Et jos se mässi on niinku tommonen nopeamman tyylinen. Tärkeä piste meille. Joo, ja hyvin rimpuiltiin siellä. Aina yksi enemmän kuin kaveri. Kyllähän se on niinku... 3 breikkipalloa. Tää täällä on matsin ekat breikkipallot meillä. Joo, ei varmaan ekas. Se eka meni sillä aika solidisti syötönpitoihin. Joo. Käyn ohjelvasti hakea tuolta sen turhan nilkkarallin pois. Ihan oikein. Suosittelen kaikille ihan harrastajista asti. Niin. Eikä tuo nyt varsinaisesti haittaa, tuota, sit jos sillä lailla miettii, niin rikkoo vähän vastustajan syöttörytmiä. Jep. Toki nyt semmoinen, niin jos se on ihan hyvin siellä, niin siinä ei ole mitään syytä, mutta kyllä. Mä haen kyllä aina, että se on niin kunnolla sieltä pois. Siinä osui mun kontra tonne just tonne tuota, kattopalkkiin vähän hipasta. Niin. Mutta vielä on breikkipalle. Hyvä jalkoihin. Loistava volleen Henkalta.
Joo, tuossa oli vähän semmoinen yllättävä suunta. Että se mun lyöntihän oli ihan ok, niin se, mä en ole olettanut, että se tulee tonne. Ja se tuli tosi hyvin sinne. Ja Goldeni. Linja lobilla, toi on mulle aika luontainen palautus. Palautus monesti tuolta B:stä. Sieltä harvoin, niin kun, jos se on ihan ok se lobi, niin harvoin tulee mitään välitöntä uhkaa. Jep. Mut siitä saatiin breikki kaivettua ja tämähän oli meille ihan hyvä startti tähän erään. Miten se muuten se linja lobi, niin vaihteleeko se sitä, että jos sulla on vasuri tai oikeakätinen pelaaja, niin vaikuttaako se? Joo, kyllä se vaikuttaa. Kyllä se vaikuttaa, että monesti vasureita vastaan tykkään palauttaa. Ei se silloin ole edes välttämättä niin kuin lobi, se on sitten vaan korkea sinne. Tai semmoinen puolikorkea sinne linjaan, että joutuu vasuripaukuttaa lyömään rystyä sieltä. Niin joo. Se on semmoinen taktisesti ihan pätevä lyönti, mitä ei ehkä tullut niin kuin silloin. Varsinkaan kun aloitteli padelia, niin ei juuri edes tiennyt, että semmoinen lyönti on niin kuin olemassa. Niin joo. Sekin on ehkä vähän nyt kun on enemmän reenannut, niin sitä on myös reenattu, että saadaan pelattua sitä korkeata rystyä vastustajalle. Niin ja se on varmaan B-roudus sillä lailla. Sitä ei, niin kuin, ei nyt ihan aina tuu pelattua noita vasureita vastaan. Niin sitten kun A-roudus on niin kuin, aika selkeä, että B-roudus on kanssa, siellä on aina oikeakätinen pelaaja. Niin kyllä. Niin sitten mäkin olen harjoitellut, että tässä on ollut ihan ok palautuksia itse asiassa tuonne Henkalle. Mistä on sitten niin kuin alkanut pallo sillä lailla, että se on niin kuin neutraali, ettei pääse hyökkäämään, mutta se tuolla ehkä B-ruudus herkästi sit voi niin kuin unohtua, että sit kun se vasuri on siellä, niin sit se linja on niin kuin se, että sinne voi tökätä semmoisen helpomman. Tuo on hyvä syöttövuoro meiltä. Joo. Taas ykkössyöttökenttään, silloin aina kiva aloittaa. Saadaan heti paine. Vähän tommonen, en mä tiedä mikä lyönti toi oli. Mutta se oli ihan hyvin, koska Oku oli tossa vähän puoleskentässä, hyvin haistelit. Harmittavaa. Milli pitkäksi? Siinä sai mä oon nyt arvoudusta aika paljon lobannu. Välillä jopa unohtuukin, jos on hyvä pahada paikka, niin sitäkin kannattaa painaa. Mutta sitten etenkin, jos on pelannut hitaammalla kentällä, niin se, että sulla on hyvä. Se oli harjoiteltua rystypuolta. Sitä on Joni reenattu. On. Loistava. Mut sit lobista olin sanomassa, että jos sulla on periaatteessa helppo paikka laittaa lobi, niin sitten jos sun lobi on hyvä, niin se usein kannattaa käyttää. Siinä jäi mun nopea lobi jäi Henkalle vähän lyhyeksi, mutta nopea lobi oli joka tapauksessa, niin Henkka ei päässyt ihan virittämään ja smässi jäi vähän vajaaksi. Päästiin ryöstämään verkkoon. Hyvä blokki. Siihen suoraan sitä nenäneestä. Siinä kävi pieni joulu siinä. Tuli vähän ikävästi se hokun lyönti siihen jotenkin. Oli vähän semmoinen vaikean näköinen. Joo. Jollain tavalla pallokenttää. Mutta 0-30. Meillä on hyvä momentumi tässä. Niin tokan erän alkuun ollut. Joo, se eka game oli tosi tärkeä, kun mehän oltiin siinä ekas oltiin vähän vaikeuksissa siinä. Joo. Omassa ja sitten breikkikin tuli vasta sillä Goldenilla. Kyllä. No, nyt näyttää hyvää. Loistava lobi. Ihan riittävä volley tuohon. Oku haki tuon vielä hyvin. Kato tätä. En mä ihan itsekään tiedä, mitä mä tuossa hain, mutta toimi. Joo, siis sä oot tässä tämän turnauksen aikaa teit Viboralle enemmän pisteen varmaan, mitä sä oot tehnyt tuossa. Viimeisen 4 vuoden aikana. Se on 4 vuotta on nyt parelli takaa. Voi olla aika lähellä. Se on hyvä löytää semmoinen uusi ase sinne. En nyt ehkä aseesta puhuta vielä, mutta... Pikkuhiljaa. Uusi työkalu. Kyllä. 4-0. Se taisi vähän hipasta tuonne. Joo, se otti sinne häkkiin. Hieno palautus. Oli tosi hieno.
Mä muistan, että joku sanoi mulle noista mun kengän nauhoista, että näyttää, että, mä koko, että ne on niin pitkät, että mä koko ajan kompuroin. Mä en ikinä itse sitä huomaa, mutta tästä kun katsoo, niin kyllä ne vähän levottomalta näyttää tässä. No, mutta ei jää kuitenkaan pahasti. Ei jää pahasti. Rätki. Siinä oli hei taas pahada ja hyvä kompa tuota. Oli hyvä kompa. Ja mun mielestä oli tuota, siis kyllä tässä kentällä vielä tuo pahada etenkin, koska se lasipomppu on jotenkin vähän matalampi. Niin mun mielestä Okuhan jäi tuohon puoleen kenttään vähän niin kuin jopa odottamaan sitä, että sä lyöt se pahada. Mutta silti siitä tuli sen verran laadukas, että se ei saanut sitä kuulua takaisin. Siinä oli se kuuluisa. Viivuoran piste. Oli muuten aika lähellä, ettei osunut sua korvaan toi. Mä oon joskus lyönyt tuosta peruudesta. Olisin mä Davidi lyönyt joskus. Joo, hakee vähän semmoista turhaa hyvää viboraa ja sit se lyötkin tuolla mailan tuota, periaatteessa tuolla reunalla. Joo. Mut hyvä, että pystyttiin vähän nauraan tolle. Että joo, kyllähän se tuota kuitattiin se sille. Jep. Joo, tosissaan mut ei oo akavissaan. Juuri näin. Oppaa. Pallo alle vähän. Siinä tapahtui jotain. Jotain tapahtui. Mä oon tykännyt viime aikoina lyödä Vibora Bande tuosta crossina tonne. Hakee sen niinku syvältä tonne aaruutuun. Siinä oli hyvä volley. Joo. Mutta 30-40 vielä olisi pari breikkipalloa siellä. Okulla ja Henkalla. Nyt mä veikkaan, tulee lasi. Onko se niinku sun go-to syöttö? Kyllä se on. Vähän lähti kelluun toi volley, mutta smässiä vajaaksi. Mutta hyvin koola sit on. Ja hyvää lobiin. Toi oli ihan. Ja taas viboraa pistä. No. Ehkä jopa helppo virhe Okulta, mutta no. Ei ainakaan itse tehnyt virhettä, niin antoi sinne kaverille mahdollisuuden siihen. Ja Goldeni. Mitäs tämmöisessä tilanteessa, jos Oku on tässä gameissa palauttanut kerran tuolta linjasta läpi, kun sä oot syöttänyt lasiin, niin vaikuttaako se? No näköjään ei. Ei. Eikä sinne. Mä en jo kuittaa sen mun merisellä melkein korvaan, niin sä otit muuhun olemaan tossa. Ne oli ihan ok. Okulahan siis toi kämmen palautus, se on välillä ihan jumalainen. No, kyllä. Toi voisi olla vähän korkeampi tonne. Ei Henkka tosta niinku mitään hirveästi hyökkäämään päässyt, mutta joo. Pikkasen korkeampi, niin se joutuisi jopa vähän kamppailemaan sen kanssa. Niin, ja Henkka on ehkä paras tossa rystyvolleita, jos kääntää tonne häkkiin. Niin jep. Ehkä vielä vähän valikoida sen vastustajan mukaan, että kelle sitä lyö ja kelle lyö vähän vähemmän. Vähän oli laiskan näköinen kontra, mutta syvälle. Se oli ihan laadukas. Pahada oli sitäkin vasta tulisempi. Ja hyvin menit eteenpäin. Jep. Joo, pääsi siihen väliin. Loistava blokki. Selvitit sen sun vähän vajaan palautuksen. Joo. Näitä tulee aina silloin tällä. Mä en tiedä, säkin olisit varmaan ollut siellä. No, en tiedä. Sä olit hyvällä jalalla siellä niin menossa, mutta sitten vaikka tommosessa tilanteessa on vähän, mä olin päättänyt, että mä blokkaan sen. Kyllä. Se tulee sitten niin nopeasti se tilanne. Siinä saatiin lahja, että toi ei ole tässä pelissä ehkä ollut niin konsistentti henkakikki, mitä se välillä on. Että välillä voi mennä kaikki tuolla vaikeimmatkin pihalla. Mutta toi on just, että valikoi sitä, että jos se lähtee ei lähdekään hyvin, niin sit se monesti jää kaverille tuo ilmanen piste. Me saatiin sieltä takas breikki heti. Joo, niin toi hyvä tilanne. 5-1 toka erä meille ja päästään syöttämään toisen erän voitosta. Vähän niin erinäköistä tää toinen erä. Jos ekas erässä oli paljon pitoa ja sitten tuli se yksi breikki, näin se vaan väliin menee. Näin se välillä menee, joo. Ja
kyllähän me ollaan parannettu meidän peliä, että ei ole tullut niitä helppoja virheitä sitten. Ihan hirveän montaa, niin jep. Se auttaa aina vähän asiaa. Hyvin menit eteenpäin. Jep. Ai hiukan, se jäi peliin, mutta joo, tämä meni sitten pitkäksi. Siinä oli hyvin haisteltu. Joo. Oikea tilanteen luku ja lähelle verkkoa, tosta pääsee monesti viimeistelemään. Niin, jos tuossa näkee, että mä näin, että se mun volley on sen verran hyvä, että sitten ei oikeastaan mitään muuta lyöntivaihtoehtoa siinä. Esimerkiksi viime hetken vaihto ja näköjään hyvä lopputulo. Mä vähän testailoin nyt eri paikkoja. Mistä. Se on ihan hyvä vähän hakea. Ja vähän samalla ehkä sekoittaa sitä vastustajan palautusrytmiä, jos pystyy vähän vaihtelemaan sitä omaa positioa siinä syötössä. Ei kiivenny. Sieltä helppo vire. Tai en tiedä, miten tilastoissa laitoitko helpoksi vire. Mä aloin just miettiä. Toivottavasti laitoit. Kyllä varmaan. Mut mä en oo ihan sata. Mä voi olla, että toi voisi mennä sinne Forcedinkin puolelle. No joo, se on siinä. Mutta aina kun omia lyöntejä katsoo, niin sitä vähän liian kriittisestikin välillä katsoo. Jep. Hyvä ykkösvolle, loistava syvyys sinne viivalle. Ai, tää oli ihana. Se on kiva. Siinä varmaan tässä nyt en kuulu, puhuinko mä tuosta, saiko se riittävät infot. Henkka vähän tuli sinne hiipiin ja pääsi lyömään pallon ilmasta. Hyvä peliluku Henkalta ja multa. Jep. Multa ei ihan tarpeeksi riittävän laadukas lyönti. Tässä paljon harjoiteltu rystivolle. Vähän semmoisen jotenkin, niin kuin, no taas omissa lyönneistä puhuu, vähän jotenkin varovaisen näköinen. Siellä on breikkipalloja taas Okulla ja Henkalla. Se oli hyvä ylälyönti. Se oli ihan riittävän hyvä. Joo, lähellä tuonne sivulasiin. Henkka näyttää siellä olevan käsi pystyssä, että sinne Goldeni. Mihinkä hän tulee? Lasiin. Näin. Verkko. Sitä mä tarkoitan. Taas hyvä pituus tuohon viivalle. Ja hyvä pituus siinä pandessakin. Hyvin klaarattiin siinäkin sitten pari murtopalloa. No ja toisen erään tilastoja 6-1 oli hyvin erinäköinen kuin eka erää. Miten sä niin kuin näkisit, mikä teki siitä erilaisen tuosta erästä? No siis me pelattiin paremmin, tehtiin vähemmän niitä helppoja virheitä. Ja en mä tosta nyt ihan hirveästi muuta, siis olihan tossakin tiukkoja gameja. Mutta pelattiin vähän paremmin ja ehkä sit Oku ja Henkka teki muutama virheen liikaa. Joo, ja tilasto kertoo, että siellä meillä on nyt noin helppoja virheitä on selkeästi vähemmän. Et sitten Force Day, niitä on yhtä lailla suunnilleen sama määrä molemmille. Ja sitten meillä on vinnerejä sit muutama enemmän. Mut ei näkään tilastot sillä lailla kaikki ei kerro, mutta tosiaan me saatiin parannettua siitä meidän oma peliä. Saatiin muutamat tiukat pisteet siihen käännetty. No siis tilastojen puolesta niin meiltä tosi laadukas erä, että tuossa suhteessa jos tulee läpilyöntejä helppoja, niin silloin monesti on kyllä vahvoilla. Jep. Ja tästä kolmat erää käyntiin. Mitäs luulet, että kokenut kaksikko siellä vastasi, niin vaikka voitettiin toi toinen erä 6-1, niin on kolmas erä on kuitenkin aina, että lähdetään niin kuin periaatteessa puhtaalta pöydältä. Joo, siis kyllähän tässä varmaan molemmat lähtee hyvällä konfilla tätä kolmatta erää pelaan. Että just niin kuin sanoit, niin kolmas erä, se on periaatteessa uusi matsi. Yksi erä ratkaisee, niin jep. Ei muuta kuin täys höyki päälle ja pitää uskaltaa olla aggressiivinen. Et monesti sitä voi vähän, kun peli tiukkenee ja kolmas erä tulee, niin ehkä se peli menee vähän varovaisemmaksi, mutta monesti jos pitää sen aggressiivisen otteen ja luottaa siihen omaan peliin, niin monesti hyvä tulee. Joo, ja siis Nurmio Sillanpää kanssa niin monessa sopas keitetty jo, että varmasti lähtee kans tähän ihan sillä asenteelle, että tää tulee kotiin. Ja meillä on hyvä lähteä tosta edellisestä erästä. On jo, kyllä. Hyvä Aarudun defensee siinä. Oi, pikkasen karkas lovi. Oli ehkä vähän semmonen,
olisi voinut vielä pelata yhden matalan pallon. Et ei ollut ehkä niin helppo lobipaikka, mutta ei sekään, se nyt ei paljastu. Olipa ihana lobi. Oli hyvä. Ihan riittävä siihen tilanteeseen. Hyvä miekkailu. Saatiin hoidettua se. Loistavaa. Se oli hyvä pallo. Joo. Tasan 30. Tässä olisi pientä saumaa breikkiä heti. Kyllä. Mitä sä nyt sit viimeisen vuoden aikaa, jos mietit sun treenaamista, niin mitkä osa-alueet siellä on eniten mennyt eteenpäin? No, ehkä, no fysiikka on aina ollut ihan hyvä, mutta kyllä siihen on saatu pikkasen lisää tuossa, kun on tehnyt vähän laadukkaammin ja vähän enemmän sitä fysiikkaharjoittelua ja sit ihan pelillisiä asioita, niin se mistä nopeasti siinä puhuttiin ja se rystyvolleet tuonne häkkiin, niin se on parantunut pikkasen. Ja ehkä sitten myös toi verkkomiekkailu, en ole kokenut siinä niin kuin ikinä olevani silleen omimmillaan, että se on ehkä parantunut, että vähän rohkeammin pystyy puskeen eteenpäin. Et monesti jäi siinä ennen vähän takajalalle, niin nyt uskaltaa vähän ehkä painaa enemmän vielä kohti sitä palloa, vaikka se pallo tulisi kovaa. Niin joo. Sitä kautta on löytynyt siihen konfia vähän enemmän. No, siinä hieno pahada taas. Se on ollut tässä pelissä oikein hyvä ase sulle. Mikä tätä, jos mä kysyn, että mikä sä sanoit siitä verkkomiekkailusta ja että pystyy ottaa kovempiakin palloja vastaan? Onko se painopiste vähän enemmän vai onko se vaan ihan semmoinen itseluottamusjuttukin, että sä sanot, että hei, musta on tullut parempi miakkailija, niin miten sä reenaat tuommoista aspektia? Kyllä se itseluottamus on siinä se iso juttu. Jos en ollut vähän varpaillaan, tai siis tässä mielessä ehkä niin kuin vähän kantapäällä, että se paino vähän menee sinne taakse. Ja sitten ne nopeat tilanteet, niin on paljon vaikeampi reagoida. Et uskaltaa vaan olla päkiöillä ja ottaa pienen liikkeen eteenpäin ja mailla liike pysyy vähän pienempänä kuin ennen. Niin sitä joo. Kautta se tulee ja onhan sitä tässä reenattukin. Joo. Hyvä paine. Joo, hyvällä servillä. Toi on iso aspekti. Et sullakin on mun mielestä syöttö kehittynyt siis. Varmaan viimeisen puolentoista vuoden aikaa tosi paljon. Et mun mielestä sun ykkösservi on, tai servi on niinku välillä yksi vaikeimpia palauttaa. Ja sitten tarkoittaa käytännössä sitä, että kuka tahansa siinä sit sun parina onkaan, niin pääsee lyömään volleet hyvästä paikasta tai sitten sä pääset itse siitä kivasta paikasta. Joo, siis sitä. Kyllähän se totta kai se auttaa niitä omien syöttöjen pitämistä, jos on hyvä syöttöpäivä ja jos saadaan paljon ykkösiä kenttään laadukkaasti, niin kyllähän se paljon helpottaa sitä tekemistä. Tästäkin tämä game. Siitä päästiin muutama hyvä ykkösvolle just painamaan ja sitten tämmöisiä gameja sit voi helpottaa, että tulee silloin tällöin niin kuin tommonen helpompi pito. Nyt ihana lopitaan. Vähän liikaa tuli jo sieltä sun puolelta ottaa. Joo, mutta se oli sinänsä ihan siis mun mielestä ihan hyvä jeesi, koska mähän menin vähän haistelemaan napakinin verkkoa, että jos sieltä olisi tullut se matala. Se on ihan totta. Mutta tuossa mä huomaan, että on vähän vaikea tilanne ja pitäisi reagoida siihen. Ja sitten joku järkevämpi lyönti, että nyt se jäi tuohon keskelle tuota nurmion ruutua ja ne pääsi siitä ryöstämään verkkoa. Kuva pätkii nyt taas kyllä. Todella kummallisen paljon. Ei se mitään. 30-0 tilanteessa. Se pätkii aina noissa sun pokalyönneissä, niin onko sä tarkoituksella vähän? Se on muuten ihan totta. Se yksi pätkiminen oli just tämmöisestä tilanteesta. Joo. Mä en sillä lailla tosiaan editoinut. Fiksu äijä. Kaikki semmoiset omin niin kuin kauheimmat lyönnit, niin ne on silloin se vähän pätkii. On se seppä. Ihan hyvä jeesi. Mulla olisi tullut enemmän kiireen. Joo. Nyt hyvä lobby ja nyt niin kuin teoks, piste jatkui semmoisesta neutraalista. Joo. No siinä nyt Henkan ylälyönti otti vaan liikaa lasipomppua ja ei tosta välttämättä pisteitä tarvitse tehdä tällä kertaa tuli, mutta kyllä tosta monesti niin kuin paineen saa sitten aikaiseksi. Ja tää on ihan kiva 30-0 oli jo ja sitten tulla vielä uudestaan.
taistelee gameista. Ja totta kai joka pisteestä aina taistellaan, mutta aina ei antaisi vastustajalle sellaisia helppoja gameja. Vaikka tilanne olisi 40-0kin, niin mun mielestä siinä Golden Pointille pelatessa on kuitenkin vain 4 pistet voittaa se game. Et ei niin sanotusti anna sitä helpolla. Loistava lobby, matala kompo siitä sulta, saatiin verkko haltuun. Hyvin okusaa. Hyvä, ja tuli vielä sinne rystypuolelle, sä et päässyt siitä. No, tää on just tämmönen monipuolinen piste, vähän pientä neppailua ja monta kertaa vaihtunut nuo roolit. Kato, vielä pelasti ton. Tämä on huikea ralli. Oli hyvä piste. Ja hyvin sait ton nousemaan. Toi oli tosi pienestä kiinni, että Oku olisi siihen yltänyt, mutta se sun isku, mä luulen, että siihen tulee aina semmoinen pieni yläkierre, niin se nostaa sit sitä palloa. Ja päästään haistelemaan breikkiä taas. Ja taas hyvä suunta siihen lobbyin. Selviytyy. Ui, se oli mun pallo. Se oli vähän huono rätki multa. No hei. Ei se aina helpolla tuu. Siinäkin tuli pari vähän hassua lyöntivalintaa, mutta pitää vaan olla aina valmis siihen seuraavaan palloon, vaikka se oma lyönti nyt ei täydellinen olisikaan. Et se on ehkä myös semmoinen, missä on vähän niin kuin pystynyt parantamaan. Et ennen tuntui, että tulee niin kuin yksi lyönti, joka on vähän huono itseltä, niin sitten vähän niin kuin jää jumiin siihen, vaikka se piste on käynnissä ja sitten on myöhässä siitä seuraavasta. Et vaikka siellä nyt tulisi joku yksi vähän pokalla tai vähän väärään suuntaan, niin ihan yhtä lailla saat valmiina siihen seuraavaan. Se on tosi tärkeä juttu. Joo, ja toi menee ihan sinne harrastajatasolla kanssa. Muistan esimerkkejä joskus, että kato, vetäisin mailaa. Hyvä kooli oli sulta. Hyvin reagoit siihen. Ei ollut maila välikään. Siis muistan sellaisia tilanteita, että on käynyt noin. Ja sitten lähtee vetämään mailaa pois, ja sitten se osuu siihen mailaan. Siinä tulee vähän hölmöolo. Ja siinä tulee todella hölmöolo. Siinä ei saatu ihan sinne häkkiin, mutta riitti. Joo. Niin, mutta siitä piti vielä sanoa tosiaan, että joskus koutsannut pelaajaa, ketä just niin kuin oli tapana, että puolittain niin kuin lopettaa ja ihan meni matalan lyönti ja sen, ihan niin kuin sit polvet suoraksi. Että lyöti jonkun yhden huonon lyönnin ja kaverilla on pahda paikka. Niin sitten, että olettaa, että no nyt se lyö vinneri pahdan. Että just se, että etenkin parelli se piste jatkuu niin kauan, kunnes se on niin kuin oikeasti ohi. Siitä pito 4-0. Joo, tuli taas vähän tommonen helpompi pito. Pito nollille se game ja kyllähän tää nyt hyvältä näyttää jo meille. Näyttää todella hyvältä, joo. Ettei nyt vaan sattuis mitään. Niin. Onhan niitä kaikenlaisia juttuja sattunut matkan varrella. On kaikenlaisia pelejä. Joo. Aiku oli hieno kääntö. Oli. Tommonen tommonen pikku niinku tiputus tonne vaan. Pieni yläkierre jopa tulee tuohon. Joo. Hyvin leikkasi henkka siihen väliin, näki, että mun palautus vähän nousee. Noissa henkka on hyvä. Haistelee tuohon keskelle tulevia palloja, jotka vähän lähtee nousemaan. Joo, ja sit saa siitä semmonen kunnon rätky. Kakkossyöttö. Kakkossyöttö on monesti lobby hyvä valinta. Jep. Ja ehkä toi tilanne just, missä olisi vuosi sitten ollut vähän niin kuin takajalalla. Joo. Näkee, että Henkka lyö kovaa, niin saa vähän paremmin noita nykyään takaisin, niin se on ihan kiva juttu. Joo, ja voisi kuvitella, että se on varmasti just myös siitä niin kuin itseluottamuksesta. Että sitten tietää, että on kehittynyt sillä saralla ja ei tule semmoista fiilistä, että menisi vähän sitten jollain tavalla arkailen tai. Jep. Se jäi siihen. Mutta mukana. Mukana, joo. Noin loistava. Ai, se olisi ollut kiva piste. Hyvä oli Okulta. Oli tosi hyvä, mutta se olisi kiva piste voittaa. Niin olisi. Monesti on. Joskus saa tulee niitä, kun tulee joku huikea pelastus tai huikea lyönti.
sit se on niinku tuota, jää jopa vähän niinku sinne takaraivoon. Että olisi nyt niinku, tää olisi ihana voittaa. On joku ulkoohaku kaukaa jostain tai siinä tulee ihan semmoinen niinku spessu fiili. Tämä oli just semmoinen tilanne, mitä mä sanoin. Tämän mä otin, koska mä muistan silloin, kun mä katsoin tätä pistettä, niin siinä oli just se tilanne, että sä olit edes ja mä olin takaa. Ja mun ajatukseni oli pelata niin kuin linjaan chigitta ja tuota, tulla takaisin verkolla. Mutta se tuota, mun lyönti jäi vähän korkeaksi, niin sitten Henkka pääsi vaan pelaa sen niin kuin meidän väliin. Ja siinä olisi ollut ehkä just joku toinen lyöntivalinta. Tai sitten vaan pitää paremmin. Mutta 4-1 kolmas erä kahdella breikillä. Tää on ihan kiva tilanne. On todella kiva. Lobi jää vähän lyhyeksi. Hyvä servi oli taas. Taisi olla ihan viivalla. No, nyt se näyttää. Joo, kyllä tuolla ykkössyötöllä saa totta kai paljon etua. Et monesti on matseja, joissa tuntuu, että joka toinen ykkössyöttö on leveä tai verkossa. Niin kyllähän se oman syötön pitäminen on paljon vaikeampaa silloin. Joo, ehdottomasti. Ja nyt ehkä tätä itse kanssa vähitellen. Ei nyt aikaisemminkaan mitään semmosia niinku salaisuuksia ollut. Niistä ollut niinku tietoinen, mutta et ne ykkösvolleja suunnat, että just siitä syötöstä riippuen osaa laittaa sitä sinne tyhjään tilaan, että se tulee vähän niinku selkärangasta. Ja vaikka kaveri vähän tietäisikin, että se vollei todennäköisesti sinne tulee, mutta jos se on niinku hyvä sinne, niin ei pääse aloittaa sen pisteen. Hyvin, ja siinä jäi vajaaksi. Hyvin sä pelastat. Ja pieni lahjus siihen. Mm. Mutta jos noita vaikeita palloja, jos vaan loppuun asti taistelee ja kyllä. Niitä saa takaisin vaikka 10 tuommoista, niin ehkä sieltä just 1-2 pistettä voi itselle tulla. Jep. Aina kannattaa viimeiseen asti yrittää. Oliko vähän turhautunut palautus? Vähän näytti siltä, että lähdettiin vähän semmoista. All or nothing. Niin, nimenomaan. Joskushan se voi toimiakin. Mutta 5-1, kolmas erä meille. Henkka syöttää. Onko siellä tenniksen puolella, onko siellä niinku tavanomaisempaa, että jos olet vaikka 0-40 häviöllä, niin hakee iso palautus? Tai vai onko se vaan semmoinen tankkireaktio? Kumpi se niinku? No se on vähän molempia. Joo. Et kyllä se nyt, jos sä katsot, kun Nadali pelaa, niin ei se ikinä tee niin. Niin et se, joo. Mut kyllä tosi tosi monet sitä tekee, että kun on 0-40, niin sit haetaan vähän isompaa. Joo, et se on vähän puolittain molempia. Kyllä. Kato, mä äskenkin katsoin tuolla tulostaulullekin. Mä luulin, että se oli ihan joo. Hyvä syöttö. Joutus ykkönen oli semmoista pitkä. Siinä vähän helppo kämme volleen virhe. Hyvin sait kaivettua peliä vielä. Ja otit ennen takalasia, se ei olisi tullut sieltä juurikaan enää peliin. Jep. Oli hyvää pelin lukemista taas. Ja toi on tommonen, että saa ton peruslyönnin tuohon sit jalkoihin ja mahdollisuus sit lähteä perään. Siinä kävi säkä. Säkä meillä, että toi pallo osui häkkiin. Sinänsähän siinä se eihän se nyt hyvä iskulyönti ole, jos tuonne ylähäkkiin osuu, mutta kyllä sieltä monesti silti pomppaa vähän vaikeampana. Jep, ja sitten oli vielä luonteeltaan sitten sellainen. Itse asiassa otetaan toi, mä muistan ton tilanteen siinä mielessä, että sä lähdit niinku olettaen, että se tulee tuonne rautaan, mikä on se, ehkä niinku Henkalt se defaultti siinä. Juuri näin, varsin pitää vastustaja vähän tuntea ja Henkka tuosta monesti lyö häkkiin, niin se osasi tuossa yllättää hienosti tuonne keskelle. Ja mun olisi siinä kohtaa pitänyt pystyä sit vähän tuonne liikkumaan keskustaan, koska ei se niin usein ole tullut tuonne linjaan. Mutta matsipallo. Vähän tuli niinku hidastettuna. Fiilistellään matsipallo oikein. Mutta siihen päättyy. Siihen päättyy matsi. Kolmas erä meille 6-1. Hyvä Joni, hyvin pelattu. Joo, samoin kiitos. Hyvä ensimmäisen erän jälkeen. Ja sitten oli vielä toinenkin erä, näytti alkuun vielä niinku vähän vaikea, niin sittenhän se päästi aika flow-tilaan ja homma ihan niinku selkeästi toimi sitten siinä.
Kyllä, pelattiin laadukkaat kaksi erää tuohon. Eikä se ensimmäinen eräkään huono ollut, mutta... Joo. Mutta hyvä fiilis jäi tuosta matsista. Joo, ja tilastot, katsotaan se, mitä tilastot sanoo. Täällä on kolmannes eräs. Meillä ei ole helppoja virheitä sitten. Mä en ole laittanut yhtään. Ja Force Day on sitten 8. Voi olla, että sä laittaisit noista Force Day-erroreista varmaan 4 tonne helppoja. Joo, siis en mä ikinä nähnyt matsia tai erää edes, missä tulisi nolla helppoa virhettä. Joo, mä luulen, että jos Rafa olisi tehnyt vaikka ne tilastot, niin siellä olisi 4 varmasti. Ja no joo, mutta oli miten oli, niin kuitenkin ei siellä niitä hirveästi ollut, niin se oli kyllä laadukasta siis se perustekemistä. Kyllä, ja sitten sä oot tähän niin kuin erään paljon winnerejä. Oikeastaan se kertoo siitä, että päästiin luomaan semmoisia paikkoja, mistä sitten tulee se winnerin lyönti. Ja sitten tuolla on Henkalle Jokulon sitten helpoin virhei jonkun verran enemmän. Joo, kyllä se taisi niihin ratketa tää kolmas erä helppojen virheiden määrään tosta, kun nopeasti katsoo. Joo, ja matsina hei, hyvä kokonaisuus. Ei ole niinku hirveästi niinku, ei niinku yksittäisiä juttuja tuu mieleen, mitä niinku olisi pitänyt tehdä tosi paljon paremmin. Ja tuntuu, että itsellä tuossa pelissä niinku lobby toimi hyvin ja syvälle meneviä, korkeen lobeja. Siinä oli ainakin semmoinen hyvä itseluottamus ja mentiin rohkeasti miekkailuihin. Joo, lobin laatu oli hyvä tuossa. Ja just tuossa oikeastaan koko ton bestinkisen aikana niin tuntui, että pystyttiin hyvin hyödyntämään chikittaa, tai ei se aina chikittaa, mutta matala peruslyönti, niin päästiin nopeasti verkolle niiden jälkeen. Päästiin haastamaan verkolle vähän niin kuin johtotilanteesta, eli ei semmoista vaan, että mennään sinne rimpuille, vaan selkeästi niin saadaan pieni etu sillä matalalla peruslyönnillä ja sitten päästään pienestä etulyöntiasemasta verkolla. Joo, se on niin kuin, mikä monesti unohtuu niin kuin englanniksi, niin kuin initiative, onko se aloite tai mikä se sitten niin kuin onkaan suomeksi, mutta just se, että on periaatteessa siinä pisteen kontrollissa, niin se on tosi tärkeä elementti. Eikä siinä. Hei, kiitos. Tämä oli elämäni ensimmäinen tämmönen matsi kommentoiminen. Tämähän oli ihan hauska. Joo, tämä oli hauska. Tuli kaikki noin tosi nopsaa. Et sitten tässä olisi mieluusti pitempäänkin turissu. Nyt mä etin noin niin peliväliset kaikki puolten vaihdot ja noin editoin sieltä pois. Vedetään joku kerta toinen, niin mä kerkeen vähän haastattelemaan sua. Pidemmän kaavan. Kyllä. Hei, kiitos kun tulit. Oli tosi siisti saada sut messiin ja oli kiva pelaa kisa. Kiitoksia kaikille katselukerrasta ja jättäkää ihmeessä sinne kommentteihin, jos on jotain mielen päälle. Nähdään taas seuraavan parissa. Moro. Moro, kiitos. Vamos.